Tänään katsotaan, miten tämmöistä Shimano E8000-sarjan sähköavusteista maastopyörää pystyy konfiguroimaan kännykkäappilla. Morjesta. Me on aikaisemminkin puhuttu Shimano eTube Project-ohjelmistosta. Ollaan käytetty sitä, kun ollaan konfiguroitu DI2 sähkötoimista vahtiinsiirtoa, mutta tällä samalla softalla pystyy konfiguroimaan myöskin näitä sähköavusteisia pyöriä. Eli tässä on meillä Canyon Neuron jossa on Shimano E8000-sarjan moottori, käyttökytkimet ja tuo paneeli on 7000-sarjalaista ja tällä uusimmalla eTube Project Appi-versiolla niin pystyy konfaamaan myöskin tätä kombinaatiota. Tästä eTubestahan löytyy toinenkin appi, semmoinen kuin eTube Ride, joka on tarkoitettu pyörän ajonaikaiseen tiedonsiirtoon pyörästä kännykkään samaisen Bluetooth LE-yhteyden välityksellä. Eli sieltä sä saat käytännössä kaiken sen metriikan, mitä tuohon pyörän omaankin näyttöön, mutta kännykkänäyttöön tietysti sitä mahtuu enemmän sitä dataa ja sitä voi visualisoida vähän näyttävämmin, esimerkiksi kuinka paljon sitä avustusta milläkin hetkellä käytetään. Semmoinen appi siis löytyy, mutta tänään me keskitytään tähän eTube Project Softaan, jolla pystyy konfiguroimaan tätä systeemiä. Eli tämä kännykkäappi keskustelee tuon laitteiston kanssa Bluetooth LE-yhteydellä, eli Bluetooth pitää olla luonnollisesti kännykästä päällä ja ladattu sinne tämä eTube Project-appi, joka käynnistyessään ensin tarkistaa, että hänellä on viimeisin versio käytössä ja lataa uudemman, jos näin ei asianlaita ole. Tämä Bluetooth-yhteys on suojattu tämmöisellä salasanalla paskeilla numerokoodi, joka on oletuksena 60, mutta sun pitää se heti ensimmäisellä käyttökerralla niin muuttaa joksikin toiseksi. Tämmöinen turvajuttu, että kukaan ei pysty modaamaan sun pyörää sillä aikaa, kun sä käyt itse kaupassa TMS. Eli se pitää vaihtaa ja pistää tietysti muistiin. Tämä puhelin, jonka kanssa saa sen silloin paritit, niin kyllä muistaa sen koodin, mutta jos sä vaikka vaihdat puhelinta, niin silloin sitä koodia tarvitaan. No sitten tuosta pyörästä, niin esimerkiksi 8-tonnisen käyttöpaneeli, niin siellä laitetaan erilliseen Connect-tilaan se pyörä, mutta tämä 7000-sarjan paneeli, niin ei vaadi muuta kuin laitetaan pyörästä virta päällä, niin se lähtee silloin hakemaan sitä Bluetooth-kaveria. Ja kun meillä on tässä, painetaan tosta, niin se näkyykin sitten täällä jo appissa, että tämä SE7000 olisi valmiina muodostamaan yhteyden. Ja kun me valitaan se tosta, ainoa vaihtoehto mikä löytyikin, niin hetken tuossa näkyy tuo Bluetooth-yhteyden kuva ja se vaihtui sitten tuohon Shimano Steps-teksti tuohon ruutuun. Eli nyt me ollaan yhteydessä tähän järjestelmään tältä kännykkäappin kautta. Tässä on kolmivaiheinen valikko. Katsotaan ensin tämä Update Firmware vaihtoehto. Eli tämä on se, missä sä pystyt päivittämään pyörän ohjelmiston viimeisimpään versioon. Ja se on erittäin suositeltavaa, koska silloin se toimii niin kuin se on suunniteltu. Jos siihen tulee jotain vaikka virheenkorjauksia tai muuta modifikaatioita siihen, kuinka se vastaa missäkin tilanteessa, niin täältä se pystyy päivittämään. Ja nämä kaikki 3 komponenttia, moottori, käyttökytkimet, näyttöyksikkö, kaikissa on oma ohjelmistonsa. Tässä tapauksessa ne näyttää olevan latest versio kaikki. Mennään sitten ehkä tähän mielenkiintoisempaan Customize-valikkoon. Valitaan sieltä Drive Unit, eli tämä moottori, koko pyörän sydän. Semmoinen kertaus, että näissähän on siis 3 avustustasoa. On se energiasäästävä Eco, sitten on se semmoinen yleisajeluasetus Trail ja sitten Boost, millä saadaan lykättyä sitten vähän enempikin sitä avustusta sinne polkimiin tiukassa paikassa. Ja se konfiguraatio, mikä näissä on ollut niin kuin iät ja ajat tehtaalta tullessa, on nyt nimetty tämmöiseksi käyttöprofiiliksi kuin Dynamic. Tästä näkee se, että Boostissa on High, Trailissa Low ja Ecossa Eco. Me ei päästä sitä mukaan. Mutta Boostia ja Trailia me päästään muokkaamaan nykyään. Eli tänne on ilmestynyt toinen käyttöprofiili, tämmöinen kuin Explorer, jossa Boostin avustustaso on pudotettu tasolle Medium, Trailin avustustaso on nostettu sieltä Lowsta Mediumiin ja Eco on Eco niin kuin ennenkin. Se, että Boost ja Trail on molemmat Medium, ei tarkoita sitä, että se avustus olisi sama, vaan se on niin kuin sillä sen avustustason skaalalla Medium.
Eli kyllä Boost Medium on edelleen kovempi kuin Trail Medium. Tätä voisi ajatella sillä, että jos on semmoinen joutuisasti etenevä maasto, että se traili saa mennä niin kuin isommalla teholla kuin mitä oletuksena siellä tehdasasetuksissa, mutta että se kumminkaan tarvitsee semmoista tiukossa paikoissa sitä boostin maksimia, niin tavallaan siinä olisi 2 semmoista avustustasoa, jota sä pystyt niin kuin käyttämään koko ajan. Se normaali boostihan, sehän on niin kova, että se on vaan semmoinen tosi tiukkojen paikkojen juttu, ainakin minun mielestä, että tässä voisi olla semmoinen yksi vaihtoehto, tämä Explorer-moodi. Täältä löytyy sitten vielä 3. Customize, jossa me päästään sekä tämän trailin että boostin avustustaso valitsemaan vapaasti näistä 3, low, medium tai high. Minkä sä jätät tähän voimaan? Niin täältä kun kuittaa tuolla on-merkillä, niin se tallettaa ne asetukset siis tuonne pyörään ja sen jälkeen se pyörä käyttäytyy niin, kunnes me muutetaan sitä asetusta tällä appilla. Eli periaatteessa, koska tämä on näin simppeliä ja Bluetoothin kautta, niin sä voit vaikka reissussa, jos sä ajat jonkin tietyn pätkän ja sitten siirryt toisen luontoiselle pätkälle, niin sä voit halutessasi kustomoida sen pyörässä vastaamaan eri lailla erityyppisille pätkille. Ja Shimano mainostaa sitä, että sä voit tämän Customize-asetuksen avulla tavallaan, jos sulla on niin kuin eri tasoinen kaveri ajamassa samaa lenkkiä, niin sä voit niin kuin tasata puntteja pistämällä pyöriin vähän erilaiset asetukset. Ihan hauska ajatus, en tiedä kuinka sitten käytännön tasolla toimii. Mennään vielä takaisin tuohon Customize-valikkoon ja valitaan sieltä Display, niin me pystytään täältä valitsemaan, että mitä asioita tässä meidän näytössä pyörii, kun me vaihdetaan täältä sitä näytön moodia. No ensinnäkin me pystytään katsomaan, että onko täällä niin kuin metrinen vai Imperial-järjestelmä, mutta tämä Display Switch Over tarkoittaa just sitä, että mitä tietoja tuolla näytössä näytetään. Ja jos me otetaan tuosta kadenssi pois, niin sen jälkeen sitä ei näy tuolla ja niin edespäin. Samalla lailla talletetaan tarvittaessa ne asetukset, jos me niitä muutettiin. Ja Switch Unit on 3. valinta, mikä tästä valikosta löytyy. Sillä me pystytään muokkaamaan sitten tämän käyttökytkimen järjestystä, jos jostain syystä haluaisi sen olevan toisinpäin. Jos meillä olisi sähköinen vaihteen siirto tässä pyörässä, niin sitten tietysti täällä olisi enemmän valintoja siihen liittyen. Niitä asioita, mitä me on katsottu DI2 kohdalla. Sitten kun me ollaan haluamamme muutokset tehty, niin sitten vaan painetaan Disconnect Bluetooth, jolloin pyörään ilmestyy tavallinen valikko takaisin ja homma on siinä. Tämmöistä säätämistä Shimano Steps-järjestelmän kanssa tällä kertaa. Kiitos kun katselit videon. Pistä peukku ylös, jos tykkäsit, että tämä oli mielenkiintoista ja nähdään taas ensi viikolla. Moi moi! On muuten melkoinen lähestymistapa ero Shimanolla, kun vertaa Boschiin tässä asiassa. Nimittäin Boschin sähköavusteisiin järjestelmiin, niin niihin sä et pääse kiinni tavallisen kuolevaisen konstein, että ainoa on semmoinen jälleenmyyjien ja valtuutettujen korjaamojen Bosch Diagnostic Tool.